näissä lähiolevissa kansakoulussa. Mutta jotenkin me ajaudumme kyllä niin kuin hyvin läheiseen tuttavuuteen jo ihan velskoina. Tiedätkö, osittain vaikuttanut se, että minun vanhin veljeni Matti löysi itselleen vaimon Viitämäen talosta. Sillä Mooses he ja Anna Heikkisen, veljen emänäkin nimi oikein. Anna Heikkisellä oli 15 lasta, joista toiseksi nuoren tyttäristä toiseksi nuoren Saara tuli sitten Matille vaimoksi. Ja jotenkin se, niin kaikki kesät varsinkin, niin kulutimme paljon aikaa yhdessä. Ja Harjunpäin Eeva oli taas tästä samasta Viitämäen 15 lapsisesta sisarusparvesta toi vanhin tytär, eikö niin Matta? Joo. Eevahan kuoli muutama vuosi sitten 97 vuoden iässä. Ja tämä myrjö lähes aivan viime hetkiin asti niin hoiti äitiänsä kotona Harjunpään talossa. Nyt sitten tämä kuvaharrastus on mullekin tuli ihan tässä viime vuosien aikana tietoon, että tämä mies on todella niin kuin ottanut tämän harrastuksen todella tosissaan. Milloin se on suunnilleen aloitettu? Aurora. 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 Aurora.